Seriffi Bravestar ratsasti Borobot rinnallaan paikkaan, jossa postivaunut ryöstettiin. Heidän saapuessaan ryöstöpaikalle vaunut olivat vielä siellä. Kuski ja matkustajat istuivat neuvottomina ruohikossa. Borobot kuulusteli heitä sillä aikaa, kun Bravestar etsi jälkiä ympäristöstä. Pian hän palasi takaisin. No, Borobot, mitä olet saanut tietoosi? He eivät pysty kertomaan muuta kuin, että joku oli aivastanut. Se on voinut olla Tex-Hex. Entä sinä? Näitkö jotain? En. Sinä vitsailet, Bravestar. Tiedän, kuka todella olet. Olet ainoa henki jäänyt Mars-planeetan punaisista haukoista. Sen todistaa ranteesi ympärillä oleva amuletti, jossa on 4 kynnenjälkeä. Sinäkin hallitset kansasi 4 maagista kykyä. Tarpeen vaatiessa sinulla on haukan silmät, karhun voimat, suden korvat ja puuman nopeus. Suden korvat! Varo! Kallioiden luoda! Kallioiden takana on se hirvittävä hahmo. Suunnattoman suuri robotti. Se hyökkää raivoisesti kohti Bravestaria, mutta Seriffin taakse ilmestyy karhun henki, joka kasvaa jättiläismäisen varjon lailla ja antaa hänelle tämän takkuisen voimat. Bravestar, sinä teit sen. Robotti pakenee. Nyt meidän täytyy lähteä New Cheyeneen. Olet oikeassa. Meidän täytyy lähteä kaupunkiin. Tex-Hex on varmaankin siellä. Borobot ja seriffi Bravestar syöksyvät takaisin kaupunkiin, jossa säilytetään linnunradan suurinta aarretta. Pankkiin on varastettu kaikki New Texasta löydetty kerium. Jos Tex-Hex saa sen haltuunsa, hänestä tulee maailmankaikkeuden mahtavin mies. Seriffi! Tex-Hex on ryöstänyt pankin, auta! Apua! Auta, Bravestar! Pelasta keriumme! Seriffi, Tex-Hex on joukkoinen pankissa. He ovat räjäyttäneet kassaholvin. Nyt he tulevat ulos! Otetaan heidät kiinni! Tuolla on Sandstorm. Hän aikoo nostattaa hiekkamyrskyn puhallusputkellaan. Varokaa! Suojaudu, Borobot! Seriffi, auta minua! En pysy enää pystyssä. Varo silmiäsi! Hiekka on kaikkialla. Silmäni... Se oli Handlebar! Hyvin tehty, Handlebar! Hän sinkosi lautasensa kohti Sandstormia ja se iski puhallusputken tämän kädestä. Katso, Sandstorm pakenee. Minä lähden perään. Varokaa! Skuts tulee! Minäpäs pyydystän hänet lassollani. Ja kappas, näikkös? Hyvin toimittu, Futs. Kukaan ei käsittele lassua niin hyvin kuin sinä. Totta, sitähän minä olen koko ajan sanonut. Ja katso, Borobot nappasi kiinni Sandstormin. Huolehdi sinä Tex-Hexistä, hän on vielä pankissa. Nyt hän tulee ulos. Bravestar! Et kai sinä luule voivasi pysäyttää minua! En luule, vaan minä tiedän sen. Tex-Hex. Futs, pian saat nähdä. Bravestar on nopea kuin puuma. He seisovat liikkumatta. Tex-Hex ei saa voittaa taistelua. Hän ei saa! Minun on autettava seriffiä. Ei, Futs, älä tee sitä. Voit pilata kaiken. Nyt he vetävät aseensa. Viekää Tex-Hex, Skuts ja Sandstorm vankilaan lukkojen taakse. Tuomari saa huolehtia heistä. Hieno kapine tämä lamauttava sädetin. Tex-Hex ei pysty liikkumaan muutamaan tuntiin, vaikka onkin kunnossa. Se onkin oikein sille aivastelevalle roistolle. Tex-Hex, Skuts ja Sandstorm istuvat vankilassa. Kerium on pelastettu ja se viedään postivaunuilla lähimpään avaruussatamaan. Tex-Hex on hävinnyt taistelun. Seriffi Bravestar istuu salunassa ja on juuri syömässä spagettia, kun Futs syöksyy hänen luokseen. Seriffi! Seriffi!
Bravestar! Mikä hätänä, Futs? Tex-Hex on paennut! Mitä? Tex-Hex on karannut! Mennään! Miten se tapahtuu? Olen pahoillani. Nukahdin vain hetkeksi. Ja herättyäsi he olivat paenneet. Näetkö? Rikolliset ovat räjäyttäneet sellin ikkunan irti niin, että Tex-Hex, Skuts ja Sandstorm saattoivat paeta. Kuka sen teki, Futs? Kuka asensi räjähdyskaapelin paikoilleen? Se oli Thunderstick. Tex-Hexin apuri. Luulin, että hän pakeni. Robotti on vapauttanut Tex-Hexin ja hänen kumppaninsa. Kuuntele! Se on 30-30. Se ampuu Thunderstickia. Edes sen kokoisella lamauttavalla sädettimellä kuin 30-30:llä on, ei voi sitä robottia pysäyttää. Tiedän, Futs. Meillä on vielä vaikeat ajat edessämme. Tex-Hex hyökkää uudelleen. Hän on vallanhimoinen ja paha, eikä hän anna periksi ennen kuin on sytyttänyt kosmisen tulen. Ja hänellä on mahtavia apulaisia. Meidän on oltava varuillamme. Niin, Futs. Mutta luota minuun. Minä puolustan tällä planeetalla lakia ja oikeutta. Niin kauan kuin Seriffin tähti on rinnassani, ei Tex-Hex pääse juhlimaan voitoillaan.